No kyllähän sitä nyt tietysti voi elää turvallisin mielin tuon uuden katon kanssa, että tietää, että ei ole vesi ihan heti tulossa katosta läpi, että se seuraavat 20 vuotta voidaan ainakin katsoa rauhallisin mieli eteenpäin. Mä oon Straniuksen Timo, asutaan täällä Laukaassa. Meillä on tämmönen vuonna 1991 rakennettu tiilitalo. Me muutettiin tosiaan viime elokuussa. Silloin jo tiettiin tarkastuspöytäkirjojen perusteella, että on tiilikatto huonossa kunnossa. Oli roskia viemässä, niin siihen tuli etumyyjä pihaan paikalle ja rupesi kyselemään, että olisiko kattoremontille tarvetta. Ja minähän sanoin, että kyllä sitä on tässä harkittu jo jonkun aikaa. Suomen Elementtikatto toteutti meille kokonaisvaltaisen kattoremontin. Vanha katto revittiin tyystin pois ja laitettiin uusi tilalle. No hommahan tietysti lähti etenemään siitä, että kaverit tuli pihaan ja peltien ja ruodeelementtien kanssa ja rupesivat purkamaan vanhaa kattoa ja siinä vaiheessa mä lähdin aamulla töihin itse ja tuli iltapäivällä takaisin ja oli uusi katto päällä. No minun mielestä kaikki sujuu erittäin hyvin. Myyntityöstä käytiin hyvin ystävällinen ja palveleva myyjä. Sitten pojat kävi tekemässä katoa ja sitten meillä oli jäänyt tuo yksi vilpe asentamatta katolta, niin siihen reagoitiin välittömästi, kun sanottiin, että siinä on semmoinen puutos on. Niin seuraavana päivänä sekin asia oli korjattu. No kyllähän mä sitä katsoa, että onhan se nyt korean näköinen. Näki jo kaukaa, että siisti lopputulos. Että ei ole mitenkään hutiloimalla tehty. Että kyllä voisin Suomen Elementtikattoa suositella ihan lämpimin mielin kyllä muillekin. Että heillä on semmoinen ammattitaitoinen rempseä ote tähän toimintaan ja asiat tapahtui sovitussa aikataulussa ja kaikista asioista pidettiin kiinni, mitä oli luvattu.